ollaan oltu tosi tyytyväisiä sen käyttöön. Pintapuhdistusnäytteet on ollut hyviä. Laitoshuoltajat tosi tyytyväisiä. Monta työvaihetta jäänyt pois, sen helppous, nopeus ja ennen kaikkea se puhdistusteho. Aktiivivesi sopii kaikille pinnoille ja kaikkiin työmenetelmiin. Puhdistusteho perustuu hapen toimintaan. Se reagoi suoraan lian ja mikrobien kanssa. Jäljelle jää vain vettä ja happea. Laite asennetaan kiinteästi seinään ja liitetään kylmään veteen ja pistorasiaan. Käyttö on helppoa, nappia painamalla käyttövalmista puhdistusvettä. Työskentely on helppoa, askelavarmuus paranee ja pinnoista tulee oikeasti puhtaita ilman jäämiä. Happi reagoi välittömästi ja lika lähtee. Käyttöturvallisuus on huippuluokkaa, ei terveysvaikutuksia ihmisille. Voit ottaa myös pienen määrän käyttövalmista aktiivivettä ja esivalmistella mikrokuituvälineet. Nihkeytä kuin aiemmin käyttöliuoksella. Mikrokuitu toimii paremmin, koska aktiivivesi ei täytä kuituja. Kaikille pinnoille, kaikille materiaaleille, jäämätön puhtaus, ilman kasvualustaa mikrobeille, hygienia paranee. Teräksestä, ikkunoista, peileistä, pinnoista tulee kirkkaampia. Aktiivivesi on oikea valinta ihmisten, ympäristön ja puhtauden hyväksi ja säästää